noinaa. Mä otan nuo pois tosta häirittämästä. Niin. Mä ajattelin testata tällä kertaa 4 saman firman juomaa. Ykkös oli vihdoinkin halventunut sen verran, että pystyi ostamaan. Ja monet tietää heti, kun mä sanon halventunut. Kyllä, Maar. Rime juomaa. Tässä on 1 pullo ja tuolla on 3. Ja tämä on nyt, mä ajattelin aloittaa tällä Lemon Lime. Eli vihreällä pullolla. Joo, ihan semmonen lemomainen tulee. No joo, tää on semmonen lemon kautta limen mehua. Eli ei paha, mut kun ajattelee, kun puhutaan tämmöisestä juttujuomasta, niin olisi voinut olla vähän yritystä. No, pistetään tälle paikkaan arvioksi tälle vihreälle pullolle kun ei tää mikään pahakaan ollut, niin pistetään sille vaikka 4/5. Niin, ja se oli tää vihreä pullo. Sitten on tää punainen Tropical Punch. Ei haju paljasta paljon paskaa. Joo, se aika ropiikkimainen maku tulee. Vaikka tääkin on vähän mehumaista. Mut annetaan tää, kun tää on tämmönen aika raikas ropiikin mauks. Niin annetaan tälle semmonen. Tästä puuttuu vielä jotain, niin sen takia mä annan vaan 4,5 tästä punaisesta. Sitten on Blue Raspberry, onko tää sitten mustikka? Mut kuitenkin sininen pullo. Joo, mustikka. Otaisiko tällekin 4 ja 4/5 tälle siniselle pullolle. Ja sitten on tämä, mitä kaikkien suosikkina löytyy. Tämä monivärinen rime, eli Ice Pop Lavori. Mä huomasin muuten, että kamerakin luuraantuu. Moi! Niin, tämä monivärinen rime, Ice Pop. Tässä on ihan outo haju. No, maistiainen varmaan paljastaa paljon enemmän.
Tää on vähän kuin jäähilettä vetäisi. Mutta ei niin saatanan kylmän, että aivot jäätyy, mut jäähilettä kun vetäisi. Ja mä olisin muuten antanut tästä 4,5, mutta kun tämä versio Rimestä on kaikkien suosiossa, jopa niiden jonneiden suosiossa, niin mä annan sen puolikkaan anteeksi, eli täyden 5. Ja ei mitään. Yleensä mä en ole näitten, mitä jonnet juovat, niin niitten perä. Mutta täytyy myöntää, että nämä toimii paremmin kuin ne ES-t. Et näitä mä suosittelisin ennemmin heidän juovan kuin niitä ES-litkuja. Vaikka nämä maksaakin melkein 3 euroa nyt tällä hetkellä. ES 99 senttiä verrattuna. Mut ei mitään. Ja seuraaviin videoihin ja liveihin asti morjesta ja koittakaa te muutkin juomaan, että ettei ainoastaan vain onnet, mut ei mitään. Koska jokaisella voi olla eri makuaisti ja semmonen. Tää oli vaan mun mielipiteeni, koska mulla saattaa olla erilainen makuaisti kuin teillä. Mut ei mitään. Asian ytimeen. Seuraavaan liveihin ja vingehästi. Moro!